Minä oon Jorma Isohanska ja vieressäni istuu Tepa Tampooni. Moro. Tänä päivänä teemme tällaisesta sangenkin säälittävästä pahvijutusta kiimaisille naisille sellaisen kaulajutun, että ne ei pääse nuolemaan isoja rintojansa. Lähdemme leikkaamaan tästä tosiaan näin ja vähän näin ja sitten vähän näin ja käännetään se vojen pää vaan taas tällä. Ei vittu varmaan pysty. Ei varmaan taivu ottamaan tosta noin. Paitsi että jos on tuolla ihan niinku tuolla haaroissa asti menee ne tissit sellaiset niinku nahkaliuskat, sellaiset mitkä voi heittää ola yli ja semmoiset. Tiedättekö te hyvät katsojat tällaista? Tää on erittäin hyvä. Ei pääse kyllä. Oliko sulla Teppo vielä jotakin? Teppo jotakin vielä. Juu, mulla on tää juurikin valmistuu. Tää perus kavereitten kesken harakan pesä. Tää on ihan perseestä, mut kannattaa kokeilla, jos on aika. Niin, on hyvä leikatakin tästä. Niin sitä voi. Tässä on niin saatana hyvät saksetkin. Oman maun mukaan silleen niinku sopivan mittaiseksi. No. Voi ottaa mittaa vaikka vaimon rintakarvoista ja omasta perskarvoista. Niin, tulee sopiva mitta. Ja tää on myös tällainen et parempi tällainen olla kato seksin aikana, jos on esimerkiksi ruma mies tai ruma nainen. Niin Ei kai tää muuten ollut käytetty tää persletti. kyllä se vähän käytetty on. No semmonen haju kyllä vähän. Hyi helvetti.